Täällä meidän on hyvä olla. Kirjoittanut Marjo Mustonen. Ensi sunnuntai on kirkastussunnuntai. Evankelimitekstissä kerrataan tapahtumaa, jossa Jeesus ennen kuolemaansa otti mukaansa vuorille opetuslapsensa Pietarin, Jakobin ja tämän veljen Johanneksen. Siellä Jeesuksen ulkomuoto muuttui kirkkaan valoisaksi heille ilmestyi myös Mooses ja Elia, jotka keskustelivat Jeesuksen kanssa. Pietarin valtasi hyvän olon tunne ja hän ehdotti, että tänne he voisivat jäädä vaikka lopuksi ikäänsä. Hän ehdotti oitis asumusten rakentamista vuorelle. Samassa kuului kumea ääni. Tämä on rakas poikani. Kuulkaa häntä majojen rakentaminen sai jäädä, kun Jeesus hoputti säikähtäneet opetuslapsensa takaisin alas vuorilta muiden seuraajiensa luo. Myöhemmin Pietari kertoi, että hän oli omin silmin kahden muun miehen kanssa saanut nähdä Jeesuksen jumalallisen suuruuden. Jeesuksen ihmisen muoto oli heille silloin jokapäiväinen asia, eikä historian tutkimuskaan Jeesuksen henkilöllisyyttä juuri epäile Jeesuksen julkinen toiminta kesti vain kolmisen vuotta, ja elinaikanaan muun muassa Johannes Kastaja oli tunnetumpi henkilö. Jeesuksen merkitys alkoi valjata oikeastaan vasta hänen kuolemansa jälkeen. Jos kertomuksen miehet olisivat jääneet vuorille, olisi Jeesuksen elämäntyö jäänyt täyttymättä. Ilman vaivaa ja vaikeuksia ei kenenkään ihmisen elämä suju ja ei taida olla tarkoituskaan. Hyvä kuitenkin on, että silloin tällöin voimme nousta omalle kirkastusvuorellemme yksin tai kanssakulkijoidemme kanssa. Voimme nähdä välähdyksiä mahdollisesta omasta elämäntyöstämme ja merkityksestämme maailmassa. Sen jälkeen taas jaksamme jatkaa elämäämme ja toivottavasti myös uskoen, että kaikki ei ole tässä.